Niin, täällä sitä mennään ja tässä on mun ensimmäinen pysähtyminen. Munamankeli toimii hienosti. GoPro on kiinni siellä hienosti. En tiedä minkälaista kuvaa se nyt kuvasi. Munamankeli toimii hienosti, pumppasi vähän renkaisiin ilmaa ja lähdin tänne suuntaan pyöräileen. Ottakaas hetki siinä. Pistetään taskut kiinni. Noin, nyt on housujen vetoketjutasku kiinni. Tässä sitä lähtii mukavasti pyöräillä. Ei kannata jalka yhtään pyöräilyssä. Ja katsokaa, mulla on uudet arskat, lahjoitusarskat päässä, mikä tuli lahjoituksena. Tuli tossa. Tällästä, tästä jatkuu matka sitten kohta eteenpäin. Tällästä. Ei muuta kuin näihin pyöräilytunnelmiin. Ja tälläsiin. Ja siellä on vihreä, vaaleanvihreä perhonen. Joo, tästä se lähtee pyöräily. Otettiin pyöräily alle nyt. Ja sitten illalla pelailee. Se olisi pelipäivä tänään. Se olisi illalla pelipäivä tänään. Pelataan oikein pirusti tänään sitten, jos jaksetaan pelata. Kuinka pitkään jaksaa pelata. Jaksaa valvoa sitten. Joo. Ei tässä sen kummempaa. Meitsi jatkaa matkaa tässä ja kauhean meteli, kun autoja tulee sen verran enemmän kuin laki sallii, mutta ei siitäkään sen enempää, että jos ääni kuuluu, niin se kuuluu hienosti. Mä jatkan matkaa, katsotaan mihin tässä päädytään, näihin kuvia tunnelmiin täältä pyöräilystä tähän. No niin, täällä sitä ollaan ja katsotaan, minkälaista videoa saadaan aikaiseksi tässä ja katsotaan, minkälaista videoa pukkaa. Täällä sitä ollaan ja tultiin just kattoon lampaitaa. Munamankeli jäti just tohon, saa ollakin siinä. Täällä on näitä lampaita, katsotaan saadaanko hyvin videolle tästä. Lampaita kun tulee kattelee. Ai, ja heinäsirkan ääntä. Noi. Siinä lampaat on. No niin. Niin. Täällä sitten tultiin kattelemaan näitä tällä kertaa. Niin. Niin, tullaan. Wow. Tultiin vähän... Joo, niin teitä tultiin kattelee. Joo. Niin. Moi. Moi. Moi, niin. Ei kannata karkuun mennä. Joo. Täällä näitä sitten on. Saadaan vähän erilaista videoista tällä kertaa. Mä ajattelin ottaa muutaman valokuvankin tosta kohta. Ja tällaista. Ei muuta kuin mä jatkan näiden tutkimista ja kattelemista. Ei muuta kuin lisää videoita tulee kohta.